Noniin. Mä oon tässä Jehjan kanssa. Sano Jehja moi. No, mä kuvaan nyt video. Niin tässä videossa me pelataan Plants vs Brainrots. Mä oon jo hetken pelannut tätä Jehjan kanssa, eiks niin Jehja? Ja pikkasen Brainrotteja on ja tässä on Jehjan peissi, mikä on ihan saakeli hyvä, eiks niin? Sitten Los Mr. Carrot. Sillä on ainakin 1, 2, 3, 4 sellaista. Garamam ja sitten Six Seven. Ja sitten Blueberryini, Octopusiini. Bri, Pikus, Tikus. Madunda. Ja sitten en mä tiedä muuten. Sulla tuli boss! Joku hiton. Mä autan sua. Sä sait se! Nice. Mä katon mitä plantteja täällä on. Mitä plantteja? Dragon. Ai mun inventori on fuuli. Miten mä poistan mun brainrottei? Tässä se sen äijä. En siihen ja sit jos haluat sellaa everything, paina I want to sell my plants. Miten mä niinku valiin mitä mä haluan? Painatte I want to sell. Sit sulla pitää olla Pitäisikö vaan I want to sell everything? Meneeks mun hot fossini burrito kaikki mitkä mä oon kuipannu? ei fokus. Okay, sitten mä I want to sell my brainrots. Ota mä framerottaan pari brainrottia. Ainakin mä tarviin Rebirthin. Bananita, Torfinita, Ballerina, Cappuccino. Niin mä käyn hakemaan ne nopea. Siis miten mä framerottaan niitä? Paina niitä haskeen. Mä painan 1, 2. Ei toimi. Mä painotin 2 kertaa ja No ihan sama. Mä saan kuitenkin uus, eiks niin? Boss! Mulla on boss! Oh! Mä saan sen joo ihan helposti. Easy. Mä vaan... Eiku oota, kui iso se akku oikeesti on? Mä en saanut sitä ehkä. Mistä? Weapon best. Ja... Mun pitää niinku left clickaut.
Äijä, jollakin on 6-7. Ei! En mä haluu! Ei! Mä selasin mun kaikki mä selasin mun kaikki plantsit. Ei, nyt mä en voi sellaa mun mun invii. Niin, nytten Nyt mä voin sellaa mun koko invi. Nyt katsotaan. Ja mä teen silleen, että autosellaa kaikki epikit. Mä en tarvii epikkejä enää. Frigo tuli. Mulla tuli boss. Sieltä kannattaa rata. Tarvitsee apua. Ai joo. Sain sen. Oo. Antaa pisteen. Bet. Daniel, Tito-Olti sanoi, että bossi on Dragittenen. Mä oon just Raino toista Riinan, bro. Oh! Mythic! Tuli tosi hyvä tuolta. Baby Perocini Adverta. Äijä! Ja Bombardilo Krokodilo. Äijä! Tuolta ei! Baby Perocini Adverta! Ja Bombardilo ei! Tarvii oikeesti parempi, ei. Mulla ei oo... Mä tarviin parempia voitteja. Voin mä. Vai Lostralalle riittoo? Mä autan sua näissä brainroteissa.
Kuin best. Anna mulla, jos sä et saa. Let's go. Mä tarviin 50 milliä, että mä voin Reaper. Oh. Noniin. No, tää oli tässä tää video. Nähdään ensi videossa.